Tervetuloa pitkästä aikaa Volkswagen Kärin kimppuun. Tällä kertaa olisi tarkoitus pelastaa se pois tästä mökin pihasta. Eli mulla on 10 litraa dieseliä tossa. Eli tää on 1.6 vapaari diesel koneella. Katsotaan lähteekö korkki auki ilman avaimia. No eipä taida lähteä. Mun täytyy laittaa kohta kamera sivuun ja ottaa avain tuolta. Diesel on niin lopussa, että mä heitän sen 10 litran kanisterista vähän tota menovettä tankkiin. Ja sen jälkeen testataan, että miten se starttaa meinaan. Se on ollut nyt ajamatta. Mä oon kuukauden ja samoin käynnistämättä, koska se on toi diesel ollut niin vähissä, että ei uskaltanut käynnistää, että se ei hörppäisi ilmaa. Niin tota, katsotaan sitten miten se lähtee, mutta mä ensin tota, yritän saada ainakin ton auki, toivottavasti toi ei ole jäässä. Katiska on nyt tankattu, eli löin sinne 10 litraa löpötsiä tankkiin. Täällä on hyinen keli, katsotaan, että saataisiko auto lähteen kohta käyntiin. Täällä on vähän sotkus, tänään on startu siivota ja tästä saatte vähän osviittaa, että mitä tulee tapahtumaan, eli huomenna kannattaa kello 7 olla pääkanavalla katsomassa, että mitä siellä tapahtuu, että silloin meinaan pärähtää. Katsotaan, starttaako kuukauden jälkeen. Nyt kuulostaa kyllä huonolta. Tässä on joskus meinaan ollut vähän tämmöistä käynnistymisongelmaa, mutta varsinkin nyt kun se on pitkään seissyt, niin se on vähän huono. Tai siis ei tässä käynnistymisongelma ole, mutta ei tällainen vanha diisseli vaan ole ollut kovin varmatoiminen ikinä. Täytyy toivoa, että nyt ei tarvitse varavirtaa, kun tää on meidän ajettu nokka edellä tähän, niin tuohon on vähän huono tulla varavirta antamaan. Mitähän mä nyt tekisin, kun ei tähän pääse antaa varavirtaa, kun tää on ajettu hölmösti näin huonoon paikkaan, höh. Mun täytyy kuulkaas jotenkin keksiä sinne varavirtaa nyt, että tää oli vähän odotettavaa, kun auto on pitkään seissyt, eli konepelti vaan auki ja kokeillaan, että jos sen kun auton viereen, niin saisi sinne vähän varavirtaa tuikattu. On kuulkaas aika naftit kaapelit tästä saapista tänne kädiin, ne juuri riittää, katsotaan mitä nyt käy, eli se on siinä nyt parikymmentä sekuntia ainakin jo latailu ja puksutellu ja nyt lyödään vaan kytkintäpohjaa ja vähän jarrua, niin ei lähde auto lentoon ja katsotaan mitä käy. Nyt se jaksaa ainakin startata. Noniin. Sieltä se kuulkaas lähti, eli tarvittiin vaan tommonen auttava isoveli Turbo Saappi, niin lähti katiska käyntiin. Ei siellä ainakaan ilmeisesti siis ole ilmaa järjestelmässä vielä. Että. Ja nyt kun siellä on 10 litraa polttoaine tankissa ja kulutus on semmoinen 4 litraa sataselle, niin kyllä täällä mökillä tällä tovin varmasti pääsee. Täytyy vaan ottaa kaapelit nyt irti siitä saappisivuja ja lähteä katiskalla käymään tuo talolla. Mutta voin sanoa, että sellaista videoa on sitten luvassa, että huomenna kannattaa olla pääkanavalla kello 7 katsomassa videoa. Että laittakaa herätykset valmiiksi. Eli tää video olisi tässä. Volkswagen Caddy elää jälleen ja huomenna palataan oikein meiningillä asiaan. Eli kannattaa tulla kattoo.